Miten LED-valonauha katkaistaan? LED-nauha koostuu moduleista, joiden päissä on katkaisupisteet. Nauhan saa katkaista ainoastaan näiden kuparisten katkaisupisteiden kohdalta. Jos katkaisupisteitä ei näy, saat ne näkyville nauhan tarran alapuolelta sitä hieman nostamalla. Jos nauha on verkkovirtatyyppistä, 230 volttista, vain sähköammattilainen saa työstää sitä. Heikkovirta LED-nauhan katkaisun vaiheet. 1. Mittaa nauha ja merkitse, mistä katkaisupisteestä haluat katkaista nauhan. 2. Katkaise kytkemätön nauha merkitsemästäsi kohdasta saksilla katkaisupisteen keskeltä. 3. Jos nauha tarvitsee vesitiiviyttä, käsittele nauhan päät liimalla, silikonilla tai kutistesukalla. Jos nauha tulee kuivaan tilaan tai alumiiniprofiilin sisään, nauhan päät voi jättää käsittelemättä. Tässäpä kaikki tältä erää. Kanavaltamme ja sivuiltamme löydät jatko-ohjeita, muun muassa LED-nauhan uudelleen liittämiseen.